3 on tällä viikolla Blind Channelin Dark Side. Parasta juuri nyt. Tämän hetken kovimmat popmusiikin uutuusbiisit. Studiossa Toni Rönnberg. Suomen virallinen singlelista. Sijalla 2. Kakkos sieltä löytyy Kledoksen Life suluissa sun luo kappale Uuteen uskoon pistettynä. Behm otettiin biisille mukaan ja ai että, listamenestys on sen jälkeen ollut taattua. Tää on helunut tuolla Suomen Spotifynkin kärkisijoilla heti ilmestymisen jälkeen.